Toinen keino ratkaista yhtälöpari algebrallisesti on yhteenlaskukeino. Algebrallisesti on matematiikan koodisana, joka tarkoittaa sitä, että sinun täytyy kirjoittaa laskutoimitukset. Koordinaatistoa ei ole pakko piirtää. Yhteenlaskukeinon idea on saada joko y tai x kokonaan pois yhtälöstä. Tästä käytetään joskus myös nimeä eliminointi, eli poistaminen. Joskus tarvitaan kerto- tai jakolaskuja ennen yhteenlaskua, jotta eliminointi toimii. Perusperiaate on niin yksinkertainen, että ekaluokkalainenkin osaisi, allekkainlaskuna. Eli yhtälöparin viereen merkitään yhteenlaskun merkki ja allekkainlaskun viiva, ja sitten lasketaan vasen puoli erikseen yhteen ja oikea puoli erikseen yhteen. Pienikin lapsi osaisi laskea, että vasemmalla puolella on 3 sinistä kolmiota ja 2 vihreää ympyrää. Oikealla puolella on 5 plus 7, joka on 12. Mutta tästä ei vielä päästy eteenpäin, koska kumpikaan muuttujista ei eliminoitunut. Ideana oli saada joko vihreät ympyrät tai siniset kolmiot katoamaan pois yhtälöstä. Ja tätä oveluutta ekaluokkalainen ei vielä osaisi käyttää. Ylempi yhtälö täytyy kertoa -1. Numerot pysyvät samoina, mutta aivan kaikki etumerkit vaihtuvat vastakohdikseen. Alemmalle yhtälölle ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Tilanne näyttää siis tältä. Ylemmässä yhtälössä kaikki etumerkit ovat vaihtuneet. Sinisen kolmion tilalla on miinusmerkkinen kolmio. Vihreän ympyrän tilalla on miinusmerkkinen ympyrä ja viitosen tilalla on -5. Alempi yhtälö on pysynyt täysin samanlaisena. Nyt lasketaan nämä puolittain yhteen. Vasemmalla puolella sininen kolmio ja miinusmerkkinen kolmio kumoavat toisensa. Kannattaa merkitä vaikka rastit niiden päälle, että nämä lähtevät pois. Samalla logiikalla miinusmerkkinen ympyrä ja vihreä ympyrä eliminoivat toisensa. Kumpaakaan ei jää jäljelle. Vasemmalta puolelta jää jäljelle vain yksi sininen kolmio. Oikealla puolella täytyy laskea -5 plus 7. Vastaus on 2. Nyt päästään eteenpäin, koska toinen muuttujista, ympyrä, on kadonnut pois yhtälöstä. Jäljellä on vain sininen kolmio. Miten tämä sitten toimii, jos muuttujina ei ole kolmioita ja ympyröitä, vaan kirjaimia? Tästä tulee 2 esimerkkiä. Esimerkki 1. lähdetään liikkeelle siitä, että eliminoidaan muuttujista x. Alempi yhtälöpari täytyy kertoa 2. Ylemmälle yhtälölle ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Seuraavassa vaiheessa ylempi yhtälö on kopioitu täysin samanlaisena. Y on yhtä paljon kuin 2x. Alempi yhtälö on tuplaantunut. Yn tilalla on 2 ytä, miinus xn tilalla on -2x ja 3 tilalla on 6. Suosituin virhe tässä kohtaa on muuten unohtaa kertolasku 3 kertaa 2. Lasketaan tämä yhtälöpari puolittain yhteen. 2x ja -2x eliminoivat toisensa. Kummastakaan ei jää jäljelle mitään. Vasemmalle puolelle jää y plus 2 ytä, oikealle puolelle jää vain 6. Yhdistetään yt, joita on siis yhteensä 3. Jaetaan kaikki 3, niin saadaan vastauksena, että y on yhtä paljon kuin 2. Tässä on puolet oikeasta vastauksesta. X:n arvo puuttuu vielä, mutta yn arvo tiedetään. Sen täytyy olla 2. Jatketaan eteenpäin jommalla kummalla alkuperäisen yhtälöparin yhtälöistä. Minusta ylempi yhtälö näyttää helpommalta, joten jatkan siitä. Jos sinusta toinen yhtälö näyttää helpommalta, saat saman tuloksen käyttämällä myös sitä. Y on yhtä paljon kuin 2x. Yn arvo tiedetään, joten kirjoitetaan yhtälö uudestaan niin, että sen paikalle tulee 2. 2 on yhtä paljon kuin 2x. Jaetaan kaikki 2 ja saadaan tietää, että x on yhtä paljon kuin 1. Yhtäsuuruusmerkin molemmat puolet ovat kirjaimellisesti samanarvoiset.
Nyt meillä on ratkaisu valmiina. X on yhtä paljon kuin 1 ja Y on yhtä paljon kuin 2. Voit tarkistaa ratkaisun vertaamalla sitä aikaisempiin muistiinpanoihin, joissa sama yhtälöpari on ratkaistu eri menetelmällä. Otetaan vielä toinen esimerkki. Eliminoi tällä kertaa Y. Yhtälöpari näyttää hieman monimutkaisemmalta. Ylempi yhtälö on Y plus X on yhtä paljon kuin -2, ja alemmassa yhtälössä Y on 1/3 kertaa X plus 6. Kannattaa aloittaa siitä, että alempi yhtälö kerrotaan 3. Tällä tavalla päästään murtoluvuista eroon. Tässä ei ole painovirhettä, vaan jätin alemman yhtälön ja kaarisulkumerkin väliin tarkoituksella hieman ylimääräistä tyhjää tilaa. Tämä sen takia, että saan yhtäsuuruusmerkit pysymään samalla linjalla. Millä luvulla ylempi yhtälö pitäisi kertoa, jotta saadaan Y-muuttuja eliminoiduksi? -3. Ylemmästä yhtälöstä tulee siis -3 kertaa Y, -3 kertaa X, joka on yhtä paljon kuin -3 kertaa -2. Miinus ja miinus aiheuttaa sen, että 6 on plusmerkkinen. Nyt lasketaan yhtälöpari puolittain yhteen. -3y ja 3y eliminoivat toisensa. Vasemmalta puolelta jää jäljelle vain -3x. Oikealla puolella lasketaan yhteen x plus 18 plus 6. Siitä tulee x plus 24. Oikealta puolelta pitää saada x pois, joten vähennetään molemmilta puolilta x. Vasemmalla puolella oltiin jo 3x velkaa, eli -3x. Jos sieltä täytyy ottaa vielä 1x pois, jäljelle jää -4x. -4x on yhtä paljon kuin 24. Jaetaan kaikki -4. X on -6 ja nyt ollaan puolivälissä. X:n arvo tiedetään, Y:n arvo täytyy vielä ratkaista. Jatketaan eteenpäin jommalla kummalla yhtälöparin alkuperäisistä yhtälöistä. Minusta ylempi yhtälö näyttää helpommalta, koska siellä ei ole murtolukuja, joten jatkan sillä. Y plus X on yhtä paljon kuin -2. X:n arvo tiedetään, joten sen paikalle sijoitetaan -6. Y miinus 6 on yhtä paljon kuin -2. Lisätään molemmille puolille 6. Y on -2 plus 6, eli Y on yhtä paljon kuin 4. Ratkaisu on siis X on -6 ja Y on 4. Tämä täytyy vielä tarkistaa. Toimiiko ratkaisu varmasti yhtälöparin molemmissa yhtälöissä? Ylemmässä yhtälössä se ainakin toimii. 4 plus -6 on yhtä paljon kuin -2. Alemmassa yhtälössä 4 on yhtä paljon kuin 1/3 kertaa -6 plus 6. Kyllä tämäkin toimii. Ratkaisu on siis oikein.